Moikka moi! Se olisi taas Glossiboxin aika. Se on mulla tässä, nimittäin heinäkuun Glossibox. Vitsit, me on ajoissa tällä kertaa. Tää tuli ihan tosi nopsaan. Ja en ole yhtään tietoinen itsekään, mitä täällä on. Avaan sen juuri tässä. Tästä. Onpa ihanan näköinen tästä postipaketista. Ja ai vitsi, miten tää on hieno. Mä niin tykkään näistä spessubokseista. Kun näissä on aina tämmönen hienon näköinen kansi. Ja tää on tämmönen muutenkin erilainen. Tää on siis tämmönen niin kuin aarrearkku. Ihana. Ja sitten tässä on simppukan kuvia. Ja tää on muutenkin tämmönen. Tää on vähän tämmönen spesiaalimpi. Ei oo semmonen perusavattava boksi. Ja kurkataan, mitä täältä löytyy. Täältä on hyvin kultainen tää sisältö. Ja Beauty Treasures on tämä aihe. Ja siis vitsit, nämä on kyllä hienoja nämä pakkaukset. Ihan oikeesti mie vaan ihastelen tätä boksia. Mitkä nämä boksit on muuten ihan tosi käteviä sit kosmetiikan säilyttämiseen aina sen jälkeen, kun nämä on päässyt aukaisemaan. Mutta mennään asiaan, eli heinäkuun Glossiboxiin. Glossiboxin erikoiskuvitettu aarrearkku on täynnä uusia kauneustuotteita. Yhdessä kuukauden boksin kanssa unelmoimme trooppisille hiekkarannoille ja korostamme auringon päivittämää luukkia valikoitujen Beauty Treasuresin avulla. Koe muun muassa vastustamaton Body Mist ja Meikki paletti, jonka voit ottaa mukaan kaikkialle ja saat helposti upeaa kesähehkua on the go. Eli sellainen oli nyt sisältölupaus. Ja mennään sitten kurkkaamaan tarkemmin, että mitä täältä löytyy. Tää tuoksuu jännälle. Täältä tulee jonkun verran tuoksua. Eli tässä on nyt ensivilkaisulta tämä sisältö. Ja katsotaas, mitäs jännittävää. Tää vaikuttaa ihan tosi mielenkiintoiselta. Ihan ensimmäisenä täältä osuu käteen Aurika Aura Body Fragrance Mist, eli tää oli nyt ilmeisesti se mikä tossa oli tossa kannessa, se oli tossa äskeisessä lopussa selitettynä, ja onkohan tää sen, tästä ei kyllä tuu tuoksua, tää on tosi hyvin pakattu muoviin, et ei silleen niinku, kyllä pitäisi tulla tästä tuoksua läpi. Tässä on kookostuoksu, mie en henkkohta oo kookostuoksujen ystävä. Ainut, missä minä siedän kookostuoksu, on aurinkovoiteet, mutta tää on vähän semmonen, no, vähän siinä ja siinä. Ehkä. Katsotaan, mitä tässä lukee. Eli Aurika Aura Body Fragrance Mist. Vie ajatukset trooppisille rannoille ja paratiisisaarille tuoksulla Tropic sisältäen tuoksunuotteja kookosvedestä, mangosta ja gardeniasta. Hienojakoinen suihke jakautuu tasaisesti jättäen ylellisen ja pehmeän tuoksun iholle. Voidaan suihkuttaa koko keholle. Vegaaninen ja alkoholiton. Ja 23 euroa arvoltaan, 50 milliä, ja me luulen, että tää on 50 milliä kooltaan, eikö vaan. Hirveän huonosti näkyy tää teksti tästä, koska tää on niin saman sävyistä. Kyllä, 50 milliä. Ja joo, tää tuoksuu tästä läpi hyvin paljon semmoselle kookokselle. Ja varmasti ne, jotka tykkää kookostuoksusta, tykkää tästäkin. Hyvin semmonen pehmeä tuoksu. Mutta tiedän, että ei oo ehkä välttämättä miun ihan suosikki, koska en henkkoht oo ihan älyttömän niin kuin kookostuoksujen ystävä, valitettavasti. Sitten seuraavaksi Basic Skin Silicone Exfoliating Pad. Mikä tää on? Mielenkiintoista. Tää on siis tää tämmönen kasvojen kuorintaläpyskä. Tämmönen tuli samanlainen joskus tosta jostain, olisiko se ollut se Kiss My Box, mitä tuli joskus ihan vaan vähän aikaa Suomessa. Niin semmonen tuli siitä, mut joo, tää ei niinku ihan hirveästi ehkä minua välttämättä vakuuta. Basic Skin Silicone Exfoliating Pad puhdistaa ihon syvältä ja poistaa meikkiä liian puhdistusharjan avulla, joka on siis anteeksi, nyt pitää lukea tää uudestaan. Puhdista ihoa syvältä ja poista meikkiä liian puhdistusharjan avulla, joka kuorii samalla ihoa. Lisää pieni määrä kasvojen puhdistusta harjalla ja hiero ihoon, huuhtelee. Voidaan käyttää myös meikkisiveltimien puhdistukseen. Okei, joo, meikkisiveltimien puhdistukseen tää on varmasti ihan tosi hyvä. Kasvoille, ainakin minulla on sen verran herkkä iho, että jos me tämmöisellä niin kuin pyörittelisin minun kasvoja, niin todellakin kuoris ihan liikaa. 12 euroa kappale, mikä sekin tuntuu aika paljolta tämmöisestä pikkusesta lärpäkkeestä. Mutta joo, meikkisiveltimien pesuun varmasti tää jopa toimisi paremmin. Tai jos on hyvin semmonen paksu iho, niin semmosella toi on varmasti kans ihan tosi hyvä.
semmoinen. Sitten täällä on Feel Free Antioxidant Eye Contour Cream, eli silmän ympärysvoide. Cosmos Natural luonnon kosmetiikkaa. Ja katsotaan mitä tästä on sanottu. Feel Free Antioxidant Eye Contour Cream, silmän ympärysvoide hyaluronihapolla, joka auttaa sitomaan kosteuden ja luo illuusion täyteläisemmistä ihosta silmien alla. Vähentää tummia silmänalusia turvotusta, levitä nimettömälle ja taputtele hellävarasti voidetta koko silmän ympärysalueelle. Sopii kaikille ihotyypeille ja 5 euroa 20 milliä, eli tää itsessään on 5 euroa. Ja onkohan tässä tuoksua? Silmän ympärysvoiteet on kyllä yleensä semmosia, että tässä ei varmaan ole lisätty tuoksua, mutta on semmoinen pieni niinku raaka-aineiden tuoksu ja just jotain luonnollista tuoksua. Ainakin olen niinku haistavinani tästä. No täällä on ihan, että tuoksu, ja tässä sanotaan, että tuoksut on luonnollisista ainesosista peräisin, ja juuri sellaiselle se tuoksukin, hyvin mieto tuoksu, ei ole mikään voimakas. Mielenkiintoinen, tää pitää ehdottomasti kokeilla. Tää on aika reilun kokoinen, jos miettii silmän ympärysvoidetta, koska sitä menee tosi tosi vähän, niin 20 milliä kestää varmaan niinku 2 vuotta. Ja tosissaan se, että nimettömillä pitäisi tällä tavalla taputella silmän ympärys iholle, kaikki silmän ympärysvoiteet aina. Myönnän kyllä itsekin ehkä olevani joskus hiukan liian raju noille myös silmän alusille. Mut joo, siis mielenkiintoinen uusi brändi, en ole ennen testannut, joten ehdottomasti haluan kokeilla. Vaikuttaa tosi hyvältä. Sitten täällä on Bella Beer Cosmetics Ultra Glow Highlighting and Bronzing Palette. Eli siis tällainen paletti, tämän näköinen. Ja tää oli nyt varmaan se, mitä ne meinas, että sopii myös niin kun kaikkeen meikkaukseen. Nämä näyttää kyllä ihan tosi hyvin, varmaan kävisi luomiväreinäkin. Bella Beer Ultra Glow Highlighting and Bronzing Palette, make-up-paletti 4 hohtavalla bronssävyllä, jotka antavat päivettyneen lukin ja ihanaa hehkua tai upean silmämeikin, sillä paletti sopii myös luomiväriksi. Värit sulautuvat kauniisti ihon ja ovat rakennettavia, varmaan siis tarkoitettu niin kun tähän nyt joltakin hävisi se sana, siis niin kuin, että voi kerrostaa, varmaan sitä on tässä tarkoitettu. Jonka ansiosta voit luoda luonnollisen tai näyttävämmän lopputuloksen. Ja 33 euroa on tää paletti, mikä on siis aika niin kuin hyvän hintainen. Tehdään pikaiset swatchit, otan tästä tätä mattaista sävyä ja vierestä tuota toista. Ja otetaan vielä toi vaaleekin tonne ja katsotaan. Aika hyvät pigmentit, näyttää ainakin ihan tosi hyvältä. Mattasävy on vähän tommonen vaisumpi, mutta niinhän ne monesti näissä on. Mut joo, tää näyttää aika kivalta. Ja siis ihan hyvin vois käyttää just luomilla, just sellaiset sävyt. Et ihan hyvin toimis varmasti luomillakin. Ja siis 33 euroa, mikä on jo niinku tuplasti ton boksin arvo. Et ihan tosi, tosi kiva lisä tänne. Sitten on Luxien sivellin, ja minä ainakin itse tykkään tosi paljon Luxien siveltimistä. Tää on 512 Small Contour tämmöinen. Tässä on aika kiva varsi. Luxien siveltimet on ihan superhyviä, minä tykkään niistä tosi paljon. On yksi Noir Small Contouring Face Brush 512. Kontuurin sivelin, joka on muotoiltu sopimaan täydellisesti luomaan lisäsyvyyttä ja korostamaan kasvojesi piirteitä. Siveltimen synteettiset harjakset antavat ihanan pehmeän tunteen ihollesi ja levität puuterimaiset ja nestemäiset meikkituotteet saaden kauniin tasaisen lopputuloksen. 16,50 on arvoltaan tää sivelin, ja siis mie tykkään ihan tosi paljon Luxien siveltimistä. Ja tää oli aika kivasti ajateltu, koska tämähän käy ihan hyvin sitten tän niinku Bella Bieren tän paletin kanssa niinku yhteen. Ja siis ihan mahtavaa on tää boksi, ja sit täällä on vielä ilmeisestikin alekoodi. Waterdrop. En tiedä, ootteko nähnyt Facebookissa näitä mainoksia, mutta siis minä on ollut aika monta kertaa silleen niin kuin jo klikkaamassa ostoskoriin tilaan näitä, koska minä juon ihan liian vähän. Ja nämä on siis tarkoitettu semmosia niin kuin, vähän niin kuin vitamiiniporetabletteja, mitkä voi sitten tiputtaa veteen, että sitä vettä tulee juotua enemmän. Se ainut syy, miksi minä en ole näitä ostanut, on se, että nämä on makeutettu makeutusaineilla, mikä sitten taas on vähän silleen, en ole ihan varma itse kohta, mitä mieltä on makeutusaineista, niin sen takia en ole sitten näihin mennyt, mutta siis tässä on, että Water Dropper rikastaa veden aidoida hedelmää kasviuutteilla,
sekä arvokkailla vitamiineilla. Vedenjuonti ei ole koskaan ollut näin helppoa ja hyvää. Ja siis joo, tosissaan niissä olisi vitamiinit ja kaikki semmoiset, että siinä mielessä tämä kyllä kiinnostaisi, mutta pitää vielä vähän miettiä. Mutta nyt, mutta näillä saisi vaan vesipulloa, niin voin mennä sitä vesipulloa. Minä haluaisin testata niitä itse nappuloita, en minä sitä pulloa halua, vaan minä haluaisin vaan niitä. Mutta siis, kokonaisuudessaan boksi oli ihan mielettömän hyvä. Mie tykkäsin ihan tosi paljon. Me tiedän, että tämä suihkeen tuoksu ehkä ole välttämättä just minun mieleen, mutta mie tosi monet tykkää siitä. Joten jos se olisi ollut vaikka joku vähän raikkaampi tuoksu, niin mie olisi varmasti ollut niinku ihan täysin myyty. Mutta siis kaikki tuotteet oli siis muuten tosi kivoja. Tykkään ajatuksesta, tykkään toteutuksesta. Varsinkin toi Luxien Sivellin on ihan ehdoton lemppari. Tykkään silmän ympärysvoiteesta ja samoin toi highlighter-paletti toimii varmasti tosi hyvin just ihan vaikka luomilla. Tää oli ehkä vähän semmonen plää, tää silikonisienihässäkkä. Mulla ei ole sille käyttöä, koska mulla löytyy ihan semmonen iso siveltimien puhistuslevy, missä mä aina puhistelen mun siveltimet. Mutta jälleen kerran semmoiselle, jolla sitä ei oo, niin kokeilkaa ehdottomasti siveltimen puhistukseen. Kasvoille voi kokeilla, jos on ei ole kauhean herkkä iho, sanotaan näin, koska se voi olla aika raju sitten semmoiselle vähän herkemmälle iholle, että varovasti kannattaa käyttää. Mutta semmonen kokonaisuus. Ja muistakaa edelleenkin Glossyboxin Maria30-koodi, millä saa 30% jatkuvan tilauksen ensimmäisestä boksista, jos päädyt sen tilaamaan. Ja senhän saa sitten ihan milloin vaan keskeyttää sen jatkuvan tilauksen. Ja Glossyboxia voi tilata totta kai myös useamman kuukauden kerrallaan, jolloin sen hinta on kyllä sitten myös edullisempi. Linkkailen tohon alas, eli sieltä löytyy sitten affiliate-linkki, jonka kautta voit tilata Glossyboxia, ja oon totta kai tosi kiitollinen, jos tilaat sitä kautta, koska se kaikki, mikä tulee affiliate-tulona, niin se näkyy sitten myös täällä kanavan puolella, eli kannattaa ehdottomasti käyttää sitä, jos haluat edelleen seurailla minun videoita. Yritän aktivoitua, mulla on aika paljon nyt kaikkea menossa, koska syksyllä Beautyikkiin on tulossa ihan uusi brändi, joten mulla on nyt aika paljon ollut sen kanssa nyt tässä tekemistä, mutta kyllä täällä vähintään aina nämä glossyboxit tulee. Mulla on edelleen yksi naamiovideo editoimatta ja minä yritän kovasti saada sen tehtyä mahdollisimman pian. Mutta kiitos kun katsoit, muista tilata minun kanavaa ja nähdään sitten taas seuraavalla videolla. Ja laita tosissaan kommenttia, pitäisikö minun testata noita waterdroppeja, koska siis minua kiinnostaa ihan tosi paljon. Mutta en oo vielä raskinut sitten kokeilla. Mutta palataan taas. Moi!